Nousemme kuulemaan pyhää evankeliumia Markuksen toisesta luvusta. Jeesus meni taas Kapernaumiin. Kun ihmiset kuulivat hänen olevan kotona, väkeä tuli koolle niin paljon, etteivät kaikki mahtuneet edes oven edustalle. Jeesus julisti heille sanaa. Hänen luokseen oltiin tuomassa halvaantunutta. Sairasta kantamassa oli 4 miestä, jotka eivät tungoksessa kuitenkaan päässeet tuomaan häntä Jeesuksen eteen. Silloin he purkivat katon siltä kohden, missä Jeesus oli. Ja aukon tehtyään laskivat siitä alas vuoden maton, jolla halvaantunut makasi. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, hän sanoi halvaantuneelle, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Mutta siellä istui myös muutamia lainopettajia, ja he sanoivat itsekseen, miten hän tuolla tavalla puhuu. Hän herjaa Jumalaa. Kuka muu kuin Jumala voi antaa syntejä anteeksi? Jeesus tunsi heti hengessään, mitä he ajattelivat, ja sanoi heille, kuinka te tuollaista ajattelette, kumpi on helpompaa sanoa halvaantuneelle, sinun syntisi annetaan anteeksi, vai sanoa, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Mutta jotta te tietäisitte, että ihmisen pojalla on valta antaa maan päällä syntejä anteeksi, hän puhuu nyt halvaantuneelle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Silloin mies heti nousi, otti vuoteensa ja käveli pois kaikkien nähden. Kaikki olivat tästä hämmästyksissään, ylistivät Jumalaa ja sanoivat, tällaista emme ole ikinä nähneet. Näin kuului pyhä evankeliumi. Alleluja, alleluja, alleluja. Päivän epistolassa oli hienot sanat. Lupaus ja usko kuuluvat yhteen sitä varten, että kaikki olisi armoa. Usko, lupaus, armo nousevat myöskin evankeliumissa esille. Puhutaan uskosta ja epäuskosta, puhutaan Jeesuksen Kapernaumissa tekemästä parannusteosta ja ennen kaikkea puhutaan syntien anteeksi saamisesta. Tämä kertomus on luonteeltaan kiistakeskustelu, ei vain ihme- ja parannuskertomus. Yhtä hyvin voisimme sanoa, että tämäkin on kyse kertomus Jeesuksen persoonasta ja hänen messiaanisuudestaan. Kuultu kertomus vei meidät Galilean Kapernaumiin, taloon, josta käytettiin sanaa Jeesuksen yhteydessä kotiin, jossa Jeesuksen luona oli suuri väen tungos. Vaikka hän oli ajatellut nyt pitää vähän paussia ja levähtää. Sanoma Jeesus Nasaretilaisesta oli kiirinyt kauaksi. Joka puolella puhuttiin hänen tekemistään ihmeistä, parannusteoista ja opetuksista. Missä vain Jeesus kulki, siellä ihmiset lähtivät hänen peräänsä suurin joukoin. Olihan moni heistä jo saanut sellaisen kokemuksen. Niin kuin Raamattu sanoo, hän opetti heitä niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. Yleensä Jeesus opetti ulkona taivasalla. Nyt hän oli mennyt kotiin Kapernaumissa varmaan lepäämään, mutta ihmiset eivät antaneet hänelle mitään rauhaa, väki tungeksi. Ja kuten Markus kertoo,
samassa kertomuksen yhteydessä jälleen Jeesus opetti heille sanaa. Jumalan sanaa, pyhiä kirjoituksia, taivasten valtakunnasta ja sen läheisyydestä. Ajattelin niin, että meitä on täällä monia eläkeläisiä, jotka muistelemme kouluaikojen raamattuopetuksia. Silloinhan oli vielä se raamatun historia ihan oppikirjanakin. Monelle on varmaan jäänyt mieleen tämä kertomus jo lapsena pyhäkoulusta tai koulun uskonnon opetuksesta. Onhan siinä tuo merkillinen kohta lähestyä Jeesusta. Mennä nyt katolle ja purkaa katto. 4 miestä kantoi sairasta jonkinlaisilla paareilla, mutta väen tungos esti pääsemästä sisälle taloon Jeesusta lähelle. Kuten nykyinen raamatun käännös sanookin, kyseessä oli varmaan vuoden matto, joka oli pingoitettu 2 riuun väliin, ja kantajat sitten keksivät keinon, mennään katolle ja puretaan kevytrakenteinen katto sieltä. Talothan olivat silloin kevyesti rakennettuja ja tasakattoisia, ja oli yleistä, että todellakin ulkopuolelta johti portaat katolle. Sinänsä sinne meneminen ei siis ollut ihmeellistä. Raamatun aikahistorian tutkijat kertovat, että tuollainen katto todellakin oli rakennettu hyvin usein erilaisista riuista ja oksista. Vaaka-asennossa olevat rangat oli sidottu yhteen oksilla, oljilla ja kovaksi poljetulla savella. Sellainen katto oli helppo purkaa kaivamalla tiettyyn kohtaan aukko. Juuri kaivamisesta entinen käännös puhuikin. Ja aukosta oli sitten helppo köysillä laskea halvattu mies paareineen aivan tiettyyn paikkaan nyt Jeesuksen eteen. Kantajamiesten toiminta ilmensi hellittämätöntä halua saada tämä sairas Jeesusta lähelle. Se ilmensi myös heidän syvää vakaumustaan siitä, että tuo mies, tuo Jeesus nasaretilainen, voi auttaa sairasta. Näemme kantajien toiminnassa esimerkin, joka voisi puhua meillekin nykypäivässä. Vaikka tällainen raamatun käsittely voi tuntua hyvin yksinkertaiselta, esitän vasta kysymyksen, eikö tänäänkin kirkossa ja seurakunnissa, liikkeessä ja järjestöissä ja myös oppilaitoksissa ole tavoitteena juuri se, että me viemme kanssaihmisiämme Jeesuksen luo. Nykykirkossa siihen on monia tapoja ja keinoja. On diakonian ja lähetyksen, musiikin, evankelioimisen keinot, kasvatuksen keinot ja työtä, että apua tarvitseva pääsisi Jeesusta lähelle, suuren parantajan luo. Olemmehan me vakuuttuneita siitä, että Jeesus Kristus, elävän Jumalan poika, ihmisen poika, voi auttaa. Yhä ihmistä. Kertomuksen sairaan ongelmana oli halvaantuminen, jonkinlainen ulkonäinen sairaus. Kun mies saatiin viedyksi Jeesuksen eteen, Jeesus ei kuitenkaan puhu yhtään mitään sairaudesta. Hän ei käske miehen parantua, eikä hän sano mitään siihen viittaavaa. Ei kerrota mitään halvaantuneen miehen pyynnöstä tai halusta tai uskosta, vaan Jeesus tekee aloitteen, toisenlaisen aloitteen. Hän näkee, mitä apua perimmältään tuo ihminen tarvitsee. Ja siinä oli se tärkein. Jeesus sanoo nämä vahvat sanat, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Siinä oli se tärkein, mitä ihminen eniten tarvitsee, saada synnit anteeksi. Me sanomme näin, vaikka nykykirkossa
ainakin siltä tuntuu minusta välillä, usein kaihdetaan katsoa tähän ytimeen ja sanomaan sitä, että ydin on syntien anteeksi saaminen Jeesuksen nimessä ja veressä. Ajattelen myös niin, että tuon halvaantuneen miehen sydämessä asui pelko ja arkuus. Toivo ja toivottomuus varmaan vaihteli jatkuvasti hänen mielessään. Kun hän oli päässyt ystäviensä kantamana Jeesusta lähelle, mitä tuo opettaja nyt minulle mahtaa sanoa ja tehdä? Ehkä Jeesus ei ymmärrä lainkaan minun elämäntilannettani. Onkohan odotettavissa kovia sanoja vai hylkääminen, sivun laittaminen jälleen kerran? Ei. Sairas kuulee Jeesuksen ihmeelliset sanat. Poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Evankeliumikirjat Matteus ja Luukas kertovat saman tapahtuman kuin Markus. Niissä Jeesuksen sanaa lainataan hieman laajempana. Ole rohkealla mielellä, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Voitko sinä yhtyä näihin sanoihin? Voitko yhtyä siihen, että meidänkin perustarpeemme on saada synnit anteeksi? Kun tätä juhlivaa kansanopistoa, Helsingin evankelista opistoa, perustettiin 70 vuotta sitten, taustalla oli evankelinen herätysliike ja sen toiminta Helsingissä, juuri tässä rakennuksessa, jolla nimellä oli Kallion rukoushuone, rakennettu 1906 aikaisemmin kuin tuo iso Kallion kirkko. Tässä salissa ja näissä läheisissä luokissa oli runsaasti hengellistä toimintaa. Vaikkapa ajattelen 20 ja 30 lukua ja 40 lukua. Ja täällä opisto aloitti toimintansa syksyllä 49, tarkkaan ottaen niin kuin eilisestä 70 vuotta. Opiston ja rukoushuoneen toiminta meni monella tavalla sisäkkäin ja limittäin. Raamatussa saadaan oman sydämeen rauha evankeliumista, jossa Kristus sanoo, poikani ja tyttäreni, sinun syntisi annetaan anteeksi. Evankelisessa opistossakin perusasia, totta kai se jatko-opiskelupaikat, mutta se elämän tärkein asia, päästä Jeesusta lähelle. Toki oli opistossa kyse kasvamisesta aikuisuuteen, oman elämän uran löytämisestä, monenlaisen tiedon saamisesta ja jatko-opiskelupaikkoja varten lisäpisteiden saamisesta, itsenäiseen ajatteluun, kehittymisestä ja tiedon hankintaan oppimisesta. Mutta kuitenkin. Ydin ja pohja opistossa oli Jumalan sana ja Jumalan sanalle rakentuva usko Jeesukseen Kristukseen. Päästä Jeesusta lähelle. Miten paljon yhteiskunta onkaan muuttunut 70 vuoden aikana? Miten paljon koko kansanopiston laitos on muuttunut 70-luvun aikana? Suunnattomasti. Silti meidän on kysyttävä. Kuinka on tänään kristillisissä oppilaitoksissa, kuinka on koko suomalaisessa kirkossa? Mitä kirkko pitää ydintehtävänään? Ei vain periaatteessa, vaan myös käytännössä. Hengellinen laulaja sanoo Sionin kanteleen tutussa laulussa, minun ainut elintarpeeni on saada synnit anteeksi. Jos en mä siitä elää saa, niin kaikki toivo katoaa. On valitettavaa, että kaikki ihmiset eivät tätä nykymaailmassa myönnä.
Mutta niin se on. Jumala on luonut meidät iankaikkisuusolennoiksi, Jumalan kuviksi. Meidät on lunastettu taivasta varten. Langenneina syntisinä meillä on tarve saada rauha ja synnit anteeksi. Tulitko sinä ehkä tänään messuun? Kuullaksesi täällä anteeksi antamuksen sanan? Tulitko etsimään sitä Jumalan sanasta, virsistä, rukouksista ja Herran pyhästä ehtoollisesta? Hyvä kun tulit. Jeesuksen sanat kuitenkin loukkasivat paikalla olleet juutalaisia lainopettajia. Mitä hän tuolla tavalla puhuu? Hän herjaa Jumalaa. Mitenkä Jeesus herjasi, me kysymme. Eihän Jeesus käyttänyt lainkaan sanaa Jumala tuossa. Juutalaisten perustelu loukkaantumiselleen oli tämä. Kukaan muu kuin Jumala ei voi antaa syntejä anteeksi. Ei kukaan. Jeesus toimii tässä sitten ikään kuin asettaen itsensä Isän Jumalan rinnalle. Sen tähden lainopettajat varmaan pitivät Jeesus nasaretilaista huijarina, jolla on röyhkeä mieli ja suuret sanat. Voi kyllä puhua suuria, mutta näytäpä se todellisuudessa. Me nyt ymmärrämme Raamatun kertomuksen äärellä, että toisin oli. Jeesus todella pystyy sanomaan ja tekemään. Hän todella antaa syntejä anteeksi ja hän todella parantaa. Loukkaannutaanko tämän päivän suomalaisessa kristillisyydessä siihen, että kirkon ja kristittyjen tärkein asia on päästä lähelle Jeesusta ja saada synnit anteeksi? Jeesus Kapernaumissa parantaa halvaantuneen miehen. Hän on koko ihmisen asialla. Jotta asiasta ei jäisi mitään epäselvyyttä, Jeesus ottaa vastaan tuo haasteen lainopettajilta. Millä vallalla sinä teet? Kuka voi sanoa tuolla tavalla? Hän kääntyy halvaantuneen miehen päin ja sanoo, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Silloin mies nousi heti ja otti vuoden mattonsa ja käveli pois kaikkien nähden. Jeesus käyttää tässä itsestään tuota nimitystä ihmisen poika. Ihmisen pojalla on valta, valtuutus, voima antaa syntejä anteeksi. Me tiedämme, että nimitys on vanhasta testamentista, Danielin kirjasta tuttu ilmaisu. Taivaan pilvissä kerran tulevan jumalallisen hahmon nimi, Messiaan nimi. Ihmisen poika ei ole vain pilvissä. Nyt kun on armon aika, hän toimii myös maan päällä. Ja ihmisen pojan valtuuksiin kuuluu antaa syntejä anteeksi. Entäs ne muut paikalla olevat? Heihin jälleen kerran tuli suuri vaikutus. Se synnytti suurta hämmästystä tuo teko. Ensiksi se synnytti kauhun sekaista hämmennystä ja sitten suurta iloa. Parannus ihme sai aikaan sydämessä ja huulilta ylistystä. Tällaista emme ole ikinä nähneet. Äsken vielä Jeesusta pidettiin pilkkaajana ja kaikkivaltiaan Jumalan herjaajana. Ja nyt Raamattu sanoo, kaikki olivat hämmästyksissään ja ylistivät Jumalaa. Niin hyvä messuvieras tai radion äärellä kuuntelija, koskeeko tämä Kapernaumin vanha tapahtuma ja sanoma meitä, sinua ja minua? Täällä ja viestimien äärellä. Kyllä koskee. Mekin kysymme, mikä ja missä on Jumalan valtakunta? Mikä on kristillisessä uskossa tärkeintä? Millaista uskoa Herra Jeesus vaatii?
miten Jeesus suhtautuu ihmiseen, usein niin horjuvaan ja epäonnistuneeseen ja väärin tehneeseen, sinun ja minun. Miten hän suhtautui hauraisiin, puuttuvaisiin. Näet sen tästä Raamatun kertomuksesta. Jumalan valtakunnassa pääasia on syntien anteeksi antaminen ja saaminen. Näe ja luota sinäkin siihen, että vapahtajalla on valta antaa sinulle synnit anteeksi. Ihminenhän on sillä tavalla, kun hän on vaikeassa tilanteessa ja syövereissä, niin hän niin kuin kaikki hyvät sanat voi niin kuin vierittää syrjää. Menee niin kuin vesi hanhen selästä, ei tuo minua koske. Joku voi kysyä siis, millä perusteella minulle tänään Jeesus antaisi synnit anteeksi. Minä vastaan, Jumalan itsensä, hänen sydämensä ja rakkautensa tähden. Jumala lähetti ainoan poikansa maailmaan, Jeesus kärsi Golgatalla, kuoli sijaisuhrina, hän kärsi meidän rangaistuksemme. Hän lunasti meidät pyhällä sovintoverellään. Meidän syntimme annetaan anteeksi, ja ne on jo annettu anteeksi. Herra Jeesus haluaa auttaa meitä myös kaikenlaisen muun hädän keskellä. Vaikka Jeesuksesta emme voi tehdä mitään vastausautomaattia, sitähän ei ole, jossa kaikki elämän ulkonaiset ongelmat saisivat ratkaisulta, silti me sanomme, Jumalan sanaan luottaen, Jeesuksella on valta yhä tehdä hyvää ihmiselle. Kaikenlaista hyvää, hengellisesti ja myös ulkonaisesti. Olemmeko me kirkkona tulleet siihen vaiheeseen, että emme näe enää Jeesuksesta Kristuksesta tarpeeksi? Me pidämme Jeesuksen mahdollisuuksia pieninä. Meiltä puuttuu luottamusta hänen pyhään sanaansa, me koko Raamattuun ja lupauksiin. Tietenkään me emme voi käskeä Jeesusta. Emme voi määrätä, miten ja millä tavalla hän auttaa. Mutta me pyydämme ja rukoilemme häntä joka päivä. Meidän on jäätävä Kristuksen eteen. Ja odotettava ja luotettava siihen, mitä hän tekee ja antaa. Yhdellä kerralla hän parantaa. Toisella kerralla sairaus tai muu vaiva jää. Mutta sen kantamiseen annetaan ihmeellinen voima ylhäältä. Ulkonainen parantuminen on tätä maailman aikaa varten. Aika loppuu pian. Syntien anteeksi saaminen on ikuisuutta varten. Siksi ihmisen peruskysymys on yhä saada synnit anteeksi. Siksi kristillinen kirkko on maan päällä välittääkseen pelastuksen ja armon evankeliumin. Ihmisen peruskysymys on saada synnit anteeksi ja oman tunnon rauha, ja tulla osalliseksi siitä lahja vanhurskaudesta, elämästä ja autuudesta, jonka Kristus on jo verellään hankkinut. Parantava sana on meille päästön sana, se on lupauksen sana, siitä usko syntyy ja vahvistuu. Missä syntien anteeksi antamus, siellä on elämä ja autuus. Ja siellä on Jumalan valtakunta. Armon sanassa, niin saarnassa, Raamatussa, kuin nyt tänään sanomme myös erityisesti Herran pyhässä ehtoollisessa, jossa sinulle sanotaan, sinun edestäsi annettu, sinun edestäsi vuodatettu. Se tarkoittaa sinua. Ystävä, ethän lähde täältä kirkosta kotiin. Tietämättä ja ajattelematta sitä, että Jeesuksen parantavat sanat
ja pelastuksen sana koskee sinua. Tämä sana, poikani, tyttäreni, sinun syntisi annetaan anteeksi. Sitä julistaa yhä Herran sanaa. Sen löydöt Raamatun monista lupauksista. Sitä tarkoitti pyhä kasteen sakramenttisi. Sitä tarkoittaa pyhä ehtoollinen. Jääkäämme uskossa luottamaan siihen, että Jeesus on lunastajamme, parantajamme ja pelastajamme. Aamen, rukoilemme. Jeesus Kristus, Jumalan poika, sinun valtasi ja voimasi ylittää kaiken, mitä me ymmärrämme. Auta meitä luottamaan sinuun enemmän kuin omiin ajatuksiimme, enemmän kuin kokemuksiimme, enemmän kuin meille tarjottuihin monenlaisiin selityksiin. Herra, avaa silmämme näkemään, miten vajavaista on meidän tietomme. Muistuta meitä aina uudestaan siitä, että sinä tulit voittamaan synnin ja kuoleman ja pahan vallat. Anna meille viisautta, joka tekee nöyräksi ottamaan vastaan pelastuksen lahjan ihmeistä suurimman. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Aamen.